Moi, ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinkassa tehdään Pina Colada. Tässä on sellainen drinkki, mä oon yhden kerran juonut tän elämäni aikana. Tämä oli 10 vuotta sitten Kölnissä, kun olin au pairi, olin nuori. Ja en ole se sittemmin koskenut tähän tai juonut tai tehnyt tai mitään. Tässä on myös sellainen drinkki, että näitä toisinaan tullaan tilaan myös baarista. Ja en reisissä tiedä, kuinka monessa tällaista pystyy oikeasti tekemään, koska tässä on muutama sellainen raaka-aine, joka ei sitten kyllä kulje. Eli käydään vähän lävittää, mitä siinä tulee. Ja katsotaan vähän muutenkin, mikä tässä Pina Coladassa on se juttu. Eli mä käytän nyt, että tämä resepti on nyt Bonneville Collectionin tekemä. Tämä on siis joku kerran vinkkasi semmoisen YouTube-kanavan, niin tosi symppis kaveri tekee hienoja drinkkejä. Mä käytän nyt tämän herrasmiehen reseptiä. Se vaikutti ainakin siinä videolla tosi kivalta. Siihen tulee siis kypsytettyä rommia. Mä käytän nyt Appleton Estatein 12-vuotiaasta kookoskermaa. Eli tästä on olemassa siis kookosmaitoa ja kookosvesiä ja kookossitos on tätä. Löysin tämmöisen lähikaupasta, tämmöisen Spice Upin kookoskerman. Sitten ananasmehua. Niin, tietenkin. Ananasmehua. Tää on nyt tämmönen 100-prosenttinen. Kyllä, täysmehun pitoisuus 100%. Sitten half and halfia, eli puolet kermaa, puolet maitoa, niin ei ole ihan niin luiroa, eikä myöskään niin eräässä vastaan. Me tehdään siis tälleen shakeaamalla. Mä veikkaan, että siis kuvitteista Suomen baarissa ei kauheasti ananasmehua stokata. No Helsingin baarissa, kohtaa baarissa varmaan joo. Säilyvyys ei ole mikään maailman parhain tässä. Ja näissä kookosjutuissa niin sama juttu, jos kerran viikkoon tilataan Pina Colada, niin sit sulla on kookoskermaa, joka menee huonoksi. FBSK:lla, niin se on korvattu kookossiirapilla ja tavallisella kermalla. Ollaan tavallaan saatu semmoinen vastine. Ja joku tuossa kyselikin, oli pistänyt kommentti, että mitä sitten he ei ole varaa ostaa, ei ole ikää ostaa väkeviä, niin korvatkaa Malibulla. Se on semmoinen ehkä paras vastine tähän. Mutta tehdään yksi tällainen, katsotaan mitä tapahtuu. Mä käytän tämmöstä isoa viinilasia. Mulla ei hurricane-laseja eikä tikilaseja kotona, niin katsotaan, meneekö tuohon hyvin. Mutta ei aloiteta, otetaan tämä Malibu nyt pois. Mä voisin verokkina tehdä tuohon Malibuun, muuten samalla reseptillä, mutta kovataan se tuollaisella miedolla. Tuosta 21 pinnan. Joo. Eli, shakerlasi. 6 senttiä rommia. On mä tän vissiin valannut joskus, en mä saata. Veikkaan, että ihmisillä on vähän jäänyt semmonen, on käynyt jossain Teneriffalla tai jossain. Sit siellä on ollut semmonen just cocktail happy hour ja ota XXL Pina Colada on saanut johonkin ison ämpärinsä ja sitten tulee tänne talvella ja tee mulla yksi Pina Colada. En mä pysty. No joo. Ananasmehua. 6 senttiä. Myös se, että tää mielletään, että blendattais niinku jäillä. Onks se ohjoksi? Mä en nyt käytä sellaista. Mä en oikein muuten kata blenderijuttuja. Varsinkaan nyt niinku kotona tykkää käyttää. Kyse on tietenkin siitä, että mulla ei oikein ole mitään puitteita, kun se on tullut. Sitten cream coconut, siis kokoskermaa, 2 senttiä. Katsotaanko sitä aika rasvasta. No. Ja sitten. Ja lopuksi half and halfia, 2,5 senttiä, 25 milliä.
Se olisi siinä. Sheikataan ja siivilöidään. Tuoksu on ainakin semmoinen, mitä niinku joskus siis mulla oikeasti pystyi heti, niinku, tuli muistot tulivat mieleen, niin miltä pinakaalan kuulosti tuoksu. Tämä on meidän iso viinalasi. Siitä, yksi tippuu tuonne. Jos koristeltaisiin, niin tiki koristelu, annaslohkoa, maraskinokirsikkaa, kaikkein hienoa tilpehööriä. Mulla nyt sellaisia ei ole. Käyttäisin ehkä appelsiinilohkoa, jos tässä olisi. Joten jätetään koristelu nyt tekemättä. Ja otetaan nopea promokuva, niin palataan tähän sitten. Kiitos. No niin, nyt kun ollaan tässä, tehdään nyt samalla sitten se Malibu-versio, se mieto-versio. Niin katsotaan, onko nämä mistä katos. Eli 6 senttiä Malibua. Käytetään nyt tuolla samaa mittaa. Niin. Huudellaan vähän lasia samaa. Kuusi senttiä annosmehua. Tuli 2,5 kookoskermaa. Mitä? Ja 2,5 oli sitten half and half. Shakeataan uudestaan. Uudestaan shakeataan, mutta shakeataan tää drinkki. Samoin lailla jäitä lasiin. Okei, vielä yksi. Ja siivilöidään. Siinä meillä on 2 pina coladaa. Nyt maistellaan. Tässä on nyt tää vähän viinaksi sen. Joo. Pakko sanoa, että tämä Malibu-versio, niin tämä on makeempi.
Tässä on ehkä, no okei, tämä on myös kokosmaustettua rommia ja se kovastuu tässä paljon enemmän. Melkein jopa sanoisin, että tämä Malibu-versio maistuu pikkusen paremmalta. Tässä Appleton-versiossa niin en nyt sanoisi ehkä, että luiruksi jäi. Joo, joku siinä on. Mä tikkasin kyllä tästä Malibusta enemmän. Kyllä, ehdottomasti. Okei, hei. Bonneville Collection teki yhden videon. Toistettiin se. Tehtiin korvaa Malibulla. Ja pakko sanoa, pakko kehassa tämä Malibu-versio. Siis raaka-aineet muuten, määrällisesti kaikki hyvin. Mutta Malibu on pikkusen. Tasalta se maistuu enemmän semmoiselta, mitä ottaisit pinakolalta maistua. Siinä. Kaksi kermasta juomaa. Kiitos. Thank you.